Heipä hei, tässä olisi Logan's Pet Shops eli Logan. Ja joo, tervetuloa mun kanavalle. Mä oon nyt päättänyt alkaa tekemään petsivideoita YouTubeen. Mä oon kerännyt petsiä kyllä ihan jo siis lapsesta asti ja petsitubeakin on tullut kulutettua aika paljon tässä vuosien varrella. Olen itse asiassa ihan kuvaillutkin videoita aikaisemmin, mutta en ole julkaissut niitä mihinkään, niin ajattelin, että voishan sitä kokeillakin toki. Ja mä oon näyttänyt yhdelle mun kaverille myös jotain mun videoita ja hän oli sitä mieltä, että mun pitäisi laittaa näitä YouTubeen, joten kiitokset hänelle. Kokeillaan nyt ainakin. Mutta tosiaan, kuka mä siis olen? No niin kuin mä sanoin, niin mun nimi on Logan. Logan, osaan puhua, anteeksi. Mä olen 22-vuotias transmies. Kyllä. Mä olen myös nepsy. Mä olen autistinen ja ADHD. Mulla on hahmotushäiriö ja astma. Ja sitten mielenterveyden kanssa on vielä sitten omat haasteensa. Sairastan masennusta myöskin. Olen kyllä lääkitty kaikki, että ei sen puoleen mitään hätää, mutta ihan vaan tälleen, että tiedätte. Että sillain myös halusin vaan mainita tuon kaiken, että tämä on turvallinen paikka. Mä haluan pitää tämän kanavan turvallisena ja sellaisena, että tällä ei syrjitä ketään, että tänne saa kaikki tulla. Joten siksi mä itsekin pyrin olemaan avoin. En nyt tietenkään ihan kaikesta mahdollisesta mun elämästä tuu jakaa tänne tietenkään, mutta niistä asioista, mistä mä tuun puhumaan, niin mitä tuun jakamaan, niin pyrin olemaan kyllä ihan sitten avoin. Mutta joo. No millaisia videoita mä tuun sitten tekemään, niin se on hyvä kysymys. Mä en ole vielä varsinaisesti sillain päättänyt, mutta ideana nyt olisi kuitenkin, että ehkä jotain sarjoja mahdollisesti, lyhäreitä, sketsejä. Katsotaan vähän, mitä nyt mun sitten tekeekin mieli tehdä ja milloin. No, kuinka usein näitä videoita, tai kuinka usein mä tuun postaamaan videoita, niin mä en voi luvata, että ainakaan nyt alkuun niitä tulisi mitenkään tosi tiiviisti ja tosi usein, kun mä vielä harjoittelen tätä ja totuttelen tähän ja kaikkea. Ja kun on noita oman toiminnan ohjaukseen liittyviä tai vaikeuttavia kaikkea mahdollista, niin voi olla, että en ainakaan alkuun mitenkään tosi aktiivinen tule olemaan, mutta mä pyrin kyllä tekemään videoita aina kun mä jaksan ja ehdin ja saan inspiraatiota, mutta en voi luvata, että niitä edes vaikka joka viikko tulee, mutta yritän kuitenkin saada videoita aikaiseksi. Mitä ne videot tulee sisältämään, niin no, koska olen kuitenkin tosiaan aikuinen mies, niin ne tulee kyllä käsittelemään niin kuin aikuisempia aiheita, että mä en tätä kanavaa ehkä niin kuin perheen pienimmille suosittele. En mitään tosi raakoja juttuja aio tehdä tai mitään, missä olisi paljon väkivaltaa tai mitään niin kuin seksuaalista tai mitään sellaista, ei. Tai mitään tosi pelottavaa, mutta enemmän sellaisia ehkä niin kuin mun elämääkin koskettavia aiheita ja sellaisia, mitkä on mulle tärkeitä, niin ne voi olla sillä tavalla, tai että on sitten vähän vaikeampia aiheita sillain, että niitä voi olla vaikea ymmärtää niin kuin lapsien, ja että siis sillä tavalla tullaan puhumaan niin kuin vaikeista asioista varmastikin, tai niitä tulee varmastikin kyllä näkymään. Toki sitten jos tulee sellainen tilanne, niin laitan kyllä aina sitten content warningia tai sisältövaroitusta ja triggervaroitusta, jos tarvitsee, ja jos se niikseen sitten jossain kohtaa tulee, mutta sen me näemme sitten myöhemmin. Mutta niin, se on semmoinen pieni disclaimer, että tosiaan, koska olen aikuinen, niin nämä videot on aikuisen näkökulmasta, joten ei välttämättä ihan kaikista lapsille sopivimpia. Esimerkiksi kielenkäytöstä saattaa sisältää kiroilua videot. En nyt sano, että niissä tulee koko ajan lentämään kirosanoja, mutta että niitä voi siellä aikojen tulla, että jos se häiritsee, niin ei kannata sitten katsoa. Joo. Olisikohan mulla muuta? Mä myös vielä tosiaan opettelen ylipäätään tätä koko asiaa, kuvaamista, editoimista. No,
kuvaamista mä nyt oon jonkun verran tehnytkin, mutta editoimisessa mä en ole niin hyvä, vaikka mulla kyllä onkin perustutkinto, johon liittyy myös videoiden editointi, mutta mä en keskittynyt koulussa niin siihen puoleen, vaan enemmän graafisen suunnitteluun ja Photoshop-hommiin, mutta enköhän mä tässä opi. Mutta tosiaan älkää heti tuomitko mua, jos nämä ensimmäiset videot ei ole laadultaan mitään parhaita, tai jos editointi on vähän kökköä, koska mä vielä harjoittelen tätä, niin jostainhan se pitää aloittaa, niin olkaa silleen helliä, tai että älkää ihan heti tuomitko, että ihan paska video, kun en vielä ihan täysin kaikkea osaa, mutta parhaani minä tässä yritän. Sori, kun muuten sanon paljon. Mä vähän jännittää tehdä tää nyt jostain syystä. Ja mä oon muutenkin vähän sosiaalisesti kömpelö autisti kun olen niin. Mutta eipä mulla nyt kai oikeastaan muuta, että oli vaan tällainen introvideo. Ai niin, mulla on myös Instagram samalla nimimerkillä, joten jos haluatte, niin voitte seurata myös siellä. En tiedä, kuinka aktiivinen tuun selkään olemaan, mutta mä nyt yritän saada itteni aktivoitumaan ja motivoitumaan tästä videoiden teosta, niin katsotaan, jos tästä jotain tulisi, mutta en tosiaan nyt lupaa mitään, mutta yritetään, joten joo. Mutta joo, eipä mulla kai nyt tähän hätään muuta. Täällä on tällainen intro, tiedätte suunnilleen kuka mä olen ja mitä mä täällä teen, niin tiedätte, että jos nyt näiden löpinöiden perusteella että kanava vaikuttaa siltä, että se voisi kiinnostaa, niin tilaa ihmeessä. Mutta ei tietenkään mikään pakko, mutta jos haluat, niin siitä vaan. Niin, joo, ja jos haluatte, niin voitte, jos tätä ylipäätään nyt kukaan katsoo, ja jos alkoi kiinnostaa, niin voitte kyllä kertoa jotain ehdotuksia, niin mä voin sitten, että millaisia videoita te haluatte nähdä, niin mä voin yrittää toteuttaa sellaisia, mutta katsotaan. Mutta joo, ei mulla nyt tähän mitään muuta. Kiitos kun katsoitte tämän introvideon. Ja näemme sitten tulevissa videoissa toivottavasti. Ja toivottavasti tämä koko homma ei nyt floppaahan täysin. Mä saan jopa tehtyä tätä. Mutta ei mulla nyt muuta kuin, että kiitos kun katsoitte tämän ensimmäisen videon. Anteeksi kun jäppään näin paljon. Mutta sellainen mä vaan olen. En oikein osaa tiivistää asioita. Anyway. Ei mulla muuta. Kiitos kun katsoitte. Nähdään tosiaan seuraavissa videoissa. Heippa vaan!